Tervetuloa ensimmäistä videoni. Mun nimi on Santeri Osmala ja tänään meidän aiheena on jalkapallo. Tosiaan siis meikäläinen on 10 vuotta. On harrastanut jalkapalloa sen 6 vuotta elämästäni. Ja nyt mitä minä aion tehdä? Vähän puhua omasta elämästäni ja vähän muustakin, että miten minun jalkapallourani on lähtenyt käyntiin ja missä minä tällä hetkellä pelaan ja mitä nyt on tulevaisuudessa tekemässä. Ja muuten hei. Ja tähän kanavatilaukseen ja laitat tykkäys tälle videolle, niin voit jatkossa nähdä uutta sisältöä myös. Muista se. Mutta nyt itse videon pariin. Noniin. Ja nyt sitten aletaan vetellä. Tosiaan mä oon, pelaaja. Mutta mä oon joskus maalivahti. Niin ensi videossa te näette, kuinka minä olen maalivahtina. Tosiaan mä pelaan HS:ssä valkosinisessä sarjajoukkueessa. Mikä kaikista parhaimmissa, mitä HS:lta löytyy. Nyt lähdetään vetelemään. Nyt tosiaan sitten on vähän märkä kenttä, jotenka on vähän liukassa mun kengät on aika rikki. Pitäisi ostaa uudet, mutta tänään vielä tämän päivän meni. Niin kyllä vielä. Ensi videossa mulla on ehkä jopa nappikset mukana. Älkää huolehtiko. Kakkosvideon pari. Se on jo vähän parempi veto. Mutta muistakaa, että tämä pallo ei ole minun oikea pallo. Tää on kotipallo, millä mä aina treenaan kotona. Ei nyt ole uutta vetoa vaan. No niin, ja mikäs sen parempaa nyt olisikin? Sitten nytten kun kolmas veto lähti, niin arvatkaapas mitä? Aitakin lähti irti. Tuossa noin se on ollut. Nyt mä sitten pitäisi paikata. Ottakaapa hetki. No niin, ja nyt on aita kuin uusi. Tosiaan se on ensimmäinen kerta. Se lähtee sitä irti. Ja älkää huolehtiko siitä. Joo. Mä odotan vielä 2 vetoa. Sitten mennään vähän eri aiheeseen tässä videossa. Tosiaan meikäläinen sitten on oikeajalkainen. Että älkää ihmetelkö, jos mä vedän kaikki laukaukset oikealla jalalla. Mutta joo. Nyt saat sitten nähdä lisää. Noulu. Noniin, ja nyt tää veto on spesiaali, koska mä vedän tän vasemmalla jalalla. Näette kuinka huono se on. Siinähän se oli. Että nyt sitten katsotaan mitä vielä pystytään tehdä. Seuraava veto on semmonen, että mä heitän tän pallon ilmaan ja pysähtyä. Joku kohta tällä pallolla. Niin sille mä sitten vedän. Mä vedän venttiiliin.
se oli siinä. No niin, ja nyt voidaan sitten vähän puhua mun urasta. Miten mulla on lähtenyt koko uranikausi ja kaikki, niin mä aloitin tosiaan 4-vuotiaana jalkapallon. Ihan kivahan se silloin oli sitten, kun alkoi niitä sarjoja tulemaan. Olin vielä haasteessa. Ei, silloin tuntui, että joo, ehkä tää mun jalkapallourani on tässä. Mutta sitten mä en lopettanut. Vaan mä kävin vielä yhden treenit ja mä totesin siellä, että okei, tää on ihan hauskaakin. Sitten mä pääsin haasteeseen. Siis eka oli harraste. Toinen oli haaste. Sitten oli kilpa. Elikkä sarja. Ja nykyään kun mä pelaan siellä kilpa-sarjajoukkuessa. Mutta silloin kun mä pelasin vielä 2 vuotta siinä haasteessa. Silloin mulla tuntui, kun mä pääsin kilpaan, että ei vitsi. Nyt mä aina teen treenissä noiden tosi hyvien kanssa. Mutta nykyään mä oon yksi niistä. Ja mulla on lähtenyt tosi hyvin koko urani. Ja mun unelmani olisi päästä jalkapalloammattilaiseksi. Ja joo, mitäs muuta. Onhan mäkin toki harrastanut uintia, vaikka säbää ja mitä. Aika monia lajeja, mutta nykyään mulla enää on vaan jalkapallo. Ei oo enää muuta. Ehkä kohta jossain tulevaisuudessa aloitan yleisurheilun, jotenka siitä ei kannata huolehtia. Ehkä joskus aloitan sen Hämeenlinnassa. Ja sitten kun mä oon isona, niin mä todennäköisesti tuun jo sanomaan nytten, että jos vielä Halagilla on silloin, niin mä toivoisin, että mä pääsisin sinne. Se olisi varmaan tosi hauska. Mutta tää video ehkä alkaa olemaan tässä, eli kiitos kun katsoit tänne loppuun asti. Ja tosiaan tykkää tästä videosta ja tilaa kanavaa ensi kertaa. Moi moi!